onneksi on tämä pyyhe matkassa, mutta tämäkin aina häviää milloin mihinkin. Ja koettanut sen pistää aina talteen. Niin tuota, minä olen sanonut, että parempi pyy pivossa kuin jumalattoma korkealla suussa, niin tämä on ihmisen pivo tämä näin. Kun pannaan se tälle pivoon, niin se pysyy tallessa. No niin, nyt se on tallessa. Että ei ollut tallessa. Aha, no katsotaanpas uudestaan, jos se meni vaikka tänne. Sieltähän se löytyy pivosta jälleen. Ja se taas silmällä siihen pyykkivä. Että tällainen tappaus tällä kertaa. Hyvä, kiitoksia. Koko se menisi.